Sanonta, että silmät ovat sielun peili, pitää aivan paikkansa. Silmänliikkeiden perusteella voidaan päätellä paljon siitä, miten ihminen jotakin tehtävää tekee. Esimerkiksi lukemisen aikana fiksaatiot eli silmän pysähdykset ja sakkadit eli nopeat liikkeet vuorottelevat. Silmät tuppaavat pysähtymään pitemmäksi aikaa hyvin harvinaisiin tai pitkiin sanoihin kuin sellaisiin sanoihin, jotka ovat hyvin yleisiä tai lyhyempiä. Taitavien lukijoiden silmänliikkeet eroavat ei niin taitavien lukijoiden silmänliikkeistä. Ruotsalaiset tutkijat ovat esimerkiksi pystyneet tunnistamaan dysleksiariskissä olevat lukijat aivan silmänliikkeiden perusteella. Myös jonkun alan ekspertiisi heijastuu silmänliikkeisiin tehtävän suorittamisen aikana. Hyvin taitavat radiologit esimerkiksi katselevat radiologisia tutkimuskuvia eri tavalla kuin koulutuksen alkuvaiheessa olevat.